Terve, se on Tuoppi täällä. Ja tässä näin teen kanavainfoa. Tulen kuvaamaan ystäväni Allun, kenellä on oma kanava Allu and Games ja niin Rustia ja Gmodia, TF ja no, saa nähdä minkälaista siitä tulee ja sitten se on, ja sitten no yleisesti jotain pelivideoita niin sitten kunhan mies saisi taas ajatuksesta kiinni, niin me voisin miettiä lisää. Sitten mie en nyt tiedä, pitää katsoa, koska minulla on vielä 2 koetta jäljellä. Ja minä haluaisin niistä nyt päästä eroon ennen kuin me aloitan sitten vielä niin kokonaan tekemään noita loppuun asti noita videoita, niin niistä pitää päästä eroon. Ja sitten sitten, no mitäs muuta vielä. Heti kun se taas ajatuksesta kiinni, niin voisi jatkaa. No. No. Sitten, no, niin, pelivideoita ja Gmodista, TFstä, Rustista. Mitä nyt ikinä tulee olemaankaan minulla pelejä. Varmaan Starbondista saa nähdä nytte. Ja sitten kun me taas saisi sen, mikä se wifi, tämä aina antenni tähän mun koneeseen, kun se puuttuu tästä. Niin se kun saisi hankittua tähän näin, niin se olisi hirveän hyvä, niin tää lagiminen loppuu, mikä näkyy minulla ainakin. En tiedä näkyykö videossa, mutta minulla ainakin näkyy. Ja niin. Sain vasta hankittua uudet kuulokkeet, koska vanhat olivat aivan persereiästä, niin sitä ei jaksanut käyttää mitenkään, niin. Mutta kuitenkin. Joo. Se olisi kuitenkin sellaista, että tällainen kanavainfo saa nyt kelvata. En keksi muutakaan. Terve!